Apetian. Viiveri polttaa lipuja, katsoo siniset samalla ja loput CL. Juppeli overi. Saattanin Purnille ja Viiveri samalla. Ei kun noutte. Ei kun niin noutte. Tulee jo sinistä. Tuli jo sinistä. Kaksi sinistä. Kaksi tuli sinisiltä, mä en saanut kumpaa. Mä en näe vieläkään tota vittu. Ei toimi mulla kans. Nyt ei voi keskittyä siihen. Häirittää vähän pituus. Aatimis, midis. Niin. Mut saatiin se oikein. Mä saan jampoon pois sieltä se. Mä en näe, että tapanko mä jo. Mä lähden flänkkää, mä B. Kaks on C-llä. Ei vittu katso täällä. Te ampuu jo selää. Ai se on se. Joo. No. Joo, kyllä kattoo se. Ei yhtään. Sitä just. Joo, kattoo tänkin. Sen takaa yksi post-reitti. AP-tillä kaks. Ja aasi niin siltä tuli läpi. Ottakaa. Sen sinisiltä. Ottakaa spawni vaan aalle. Joo, sen sinisiltä. Sen sinisiltä. Tykel. Vittu! Siellä yksi. We have lost objective Charlie. Siellä on kaks. Kolme. No ei, me ollaan siellä nyppäkulma. Mä sain kolme. Ei, no niin. Se over. Se sinisin. Tuli läpi. Hyvä, saat sen. Mä en näe vaan, saanko mä sitä vai jinkilon. No niin, sitten vaan linja pystyy. Kattokaa se. Kakkos overi, kolme. Joo, siellä kuskin. Noutte, ottaako noutte se AP? Mä oon alle jo menossa. Sinisillä yksi se. Tule alle täältä peiltä päin sinne. Joo. Meni tohon naapuri ottaa spawnia. Hajin pois. Hotellin takan. Se overi kaks. Ihan lovisin. Pois hotellin takaa. Hyvä. Hotellin takaa pois. Joo. Mä tuu viiveri. Sen takana spotis. Kattoako joku kirkko? Mä pusken sä. Tulee kirkolta peelle. Sain mä tuun peelle tukemaan. Midissä yks. Tuloo justi. Sen sinisen. Joo. Sain mun. Ai vittu. Pois. Kuuli askeleet, kun olin kiertämässä sen. Sain sieltä pois. Mä herkisin peille takaisin. Joo, mä tuun suhun kans. Aalle puskuva. Ei pysty tulee suhun. Spotted in a minute! Mä menen aalle sit. Kirkolle. Ei vittu, sä toinen. Saitko? Sait. Joo. Siinä on toinen hotellin takana. Joo, mä purnaan ni... Joo, ja mä purnaan ni... Ottakaa sitä hotellin takaa sitä ukkoa. Meni varmaan ottaa spawnia johonkin. Teillä on lipulla. Kaksi. Mä tuun saatta. Pysy hengissä vaan. Kiitosossa. Pysy hengissä. Ampuu. Aa, sinisi. AP tieltä. Ampuu sieltä kulumasta. Kuola. Takana. Täällä on vielä. Sain vähän hittiä sinne. No te kierrät. Sain pois. Siellä kierrät siellä noita. Joo, mä menen täältä. Mä tuun rassus. Ei vittu. Kaks pois sieltä. Joo, AP tila vieläkin. Hyppä sinun arnailla yksi. Mä tarvii helaa. Joo, toinen on lovis, on ihan kaksi siinä AP-tien kulmassa. Hyppä radalle. Sain pois, joo. Joo.
Apeet jäät yks pois. Mä oon midis. Mä oon menossa midis. Sinisillä, sinisillä. Joo, mä sain pois. Hyvä, saattan. Poistuva. Tulee toinen, overista. Overi, overi, overi. Tai vittu, et se on purrilla jokinen 2-8. Overin takana okay. Se meni sinne. Okei, okay, nyt vaan B-purni. B-purni. Joo. Mä kato B-purni. Purun kapea. Purnataan. We have taken objective butter. Kakkos over S. Sain pois. Joo. Hyvä. Mä... Yksi medikki on siinä, sieltä tulee peille päin. Nosti toisen midis. Lähti midi, toinen lähti kirkolle. Pyö sinisiltä tuli lippuna. Joo, ottakaa mun humma on tässä piilossa. Tulee 11 ylältä. Aa, mene. Mm-hmm. Postissa. Mä menen polttaa C. Pusketaan täällä. Tykeillä, tykeillä, tykeillä. Ei. Sain alta pois. Ei, puskee alle. Vittu C-lle tuli tuo kyllä. Sain sieltä. Kaks alle. Joo, ei antanut A-spawni. We have taken objective Charlie. Siin vasemmalla kartta. Ei vittu, siin kaks. Kaks, meillä on kaks. Meillä on kolme, nyt yhden sain pois. Mä oon lovi. Mä flänkkään A. Aalo. Kaks pois peiltä. Sain mut aalta. Vielä, vielä on yks jossa. Joo, sain hyvä. Pois, sain pois. Mä kerran sit tältä radan kautta. Kaupas, kaupas. Pois. We have taken objective butter. Yks pois alta. Midissä kaks. Midissä kaks. Hotellin takana yks. Ne on siinä C:n sinisillä. Siinä midissä. Alive, ei mitään, mä ite puskin siihen eteen. Tuli A-overi. A-overi meni yks. C-sillä kaks. C-n sinisillä. Joo, hei. Se on edelleen siinä C:n sinisillä. We are losing objective. A palaa, A palaa. Tulee Rassi hakee sua siltä. PC, PC, juppeli. First use it. Kauppa, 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 kauppa. Lovi. Molemmat menee. Jo one shot. Pois, pois, joo, pois, pois. We have lost objective butter. Hyvä. Mä se siellä on yksi vielä. Se on siellä takana. We have taken objective butter. Osuu siihen kerran. 77 helaa sit, se on merikki. A-spawni tyhjä. Vittu ei pärjää heti ikään. Kattokaa joku sitä A-ta. Mä menen sit tästä. Se on nyt läpeellä. Iver, kato sä spawnit, niin mä menen kirkon puolelle. Joo. C-llä on tuolla takana. Yks pois C. P-llä on yks. Tule kirkolta. Pein päälle. Siellä takana heitin naatin, siis se on medikin tässä portissa. Sain pois. Grabi täällä takana, sen takana. We have taken mä saan sen pois. Sitä nyt kaksi lippua vaan. Ei vittu täällä enemmän. Saatana, operi heitin naatin. No, täällä lähe syöllä. En. Overi eestä kolme. Kaks puskee ainakin siitä. Voi onko sit joo, kolme. Joo, otan muuhun. On kolme. Joo, joo. Pysy piilossa, pysy piilossa. Mä pysyn. Siinä tapahtuu. B-sinisistä tulee läpi. Kauppaa kaupassa. Ai varo, selkä. Sain. Hyvä, sen takana, kaupassa. Sen kaupassa alla. Joo. Ei vittu saanu. Perkele, ei pärjää Helriikellä tuolle. B palaa vittu, mun on pakko ottaa B:lle. Ota vaan. Täällä ei voi olla monta. No joo, ne sai tuu kaveriksi. Lappu se jostain. Hotellin takana yks. Tossa on vittu kukkolin olo. Sain pois. Täällä on vieläkin. A overi mene. B tyhjiksi. Miks mä saan nouttes spawnin kaveriksi? No,
B-spawni. Askelia kuuluu. Takana! Joo, kaks. Lovi siellä. Se on lovi. Puske saatte. Ei vittu, se heidu blitzis sinne saadaan. Kai se on viivri. Hyvä. Nyt B haltuu vaan. We have lost objective butter. Oi vittu. Ei vittua pää. Meillä ei tää riittää kaks. Riittääkö? Ei ihan riitä vissiin. Hotellille tulee. Alle. We have taken objective butter. Alle olis pitänyt täs koon. Objective land! Sen takse elo, niin se kumpii rakka. Aapala. Saalle pauneus huoli. Sain A tyhjiksi. Over yes. Hotellilla on toinen vielä. Mä sain pois. Tuli kuule saatani äkkiä. Ei pääse alle. Sain mut. Ei. Vaan spawni mulle. Mä tuun. No mä pusken sää sieltä, niin mä pusken täältä hotellin takaa. Mä tuun radalta. Yks potissa A:lla. Menee A overi. Ei vittu, että miksei se kuollut? Siellä on saattani yksi. Kaupassa yksi. Minä B-palo takaa. We have lost objective. B-palo takaa. A overissa vieläkin. Joo. Hotellilla jossain. Joo, sain naatilla siitä. Niin vittu, se on siinä P:llä siinä ylällä, vittu. Aalta tulee sinne alhaalle tulee lisää. GG, vittu. Vähän pelattiin tyhmästi ja huonosti. Me otan medikin niitä. Mua häiritsee, kun mä en nyt ota vitun killogi. No se vähän häiritsee kyllä. Häiritsee mua ainakin aivan helvetistä. Jostain se saa päälle. Eli ne on onnistunut paskomaan sen tällä kertaa. Koititko saada sitä päälle sieltä muuttaa nää selvästi? No kyllä mä laitoin sen, että se on kaikki aalla. Mä ainakin, mä en niinku näe yhtään, että tapanko mä sen tai enkö mä tapa sitä. Sitten mä tappanutkaan sitä ja sitten se tappoikin mut. Jos... Me puskettiin ihan liika äsken. B:ltä niin viivari polttaa sen B:n siinä. Teen siinä, juppeli menee midiin ja loput C:lle. Mutta jos te saatte C, niin älkää puskeko A:lle. Ei heti A:lle missään nimessä. Koska kun pitäisi saada se kunnolla. Kaksi lippua. Meillä oli äsken kaksi kunnolla. Lippua, mutta me puskettiin ja kuoltiin. Mä kierrän sieltä PC-tieltä sinne Heduklitsiin. Kokeilkaa joku päästä overi. Puskakaa vaikka kahdella se overi pois siitä alkuun. Niin C:lle. Niin. Joo. Ja ne overat, siinä menee yksi sitten. Noutta ja saattani puskee sen overin pois ja Juppeli kattoo sen midin. Älä puske aan sinne missään nimessä, voi ajaa sen midin kattomaan vaan hetkeksi aikaa ainakin. Spawniks siihen niin. Naatit siellä ylhäällä. Joo, siinä ylhäällä midis.
mikä se on se vitu huone siinä ympärillässä. We have taken objective butter. We've taken the objective. Don't give it away. Ei jokin. Sun enemy meni. Pois se. Raiteille lähti yksi. Siellä on spotti siellä. Siellä. Vipulla joo. On yksi, joo. Tain pois sen sieltä. Hyvä, loistava. Mä en mene pöylle, pitäkää kolmella tää. Joo. Pöylle tulee se overi kaks, se overi kaks, se overi kaks. Toinen tulee B sinne. We are losing objective butter. Sain B tyhjäksi. Saitko se kuka tuli sinisiltä? Joo. Olikohan se? Tääl on takana! Se... Miks en mä kuulu tota? Mä sain sen pois. Mitä aihan vitu lovi se overis. Aihan vitu lovi. On kaks nevaa. Joo. Rasse! Se on tällä takana. Ei, se on tällä takana. Tulee AP tiltä toinen. Tässä on jolla ottaa tän. Puukotti on takana. Kertynyt spotissa, spotissa siinä tramseillä. En mä en saanut teet. No, lovi tramseillä. Ei tuli overi, overi tule. Saitko saattari? Joo. Sain saan. PCTille lähti yksi. PCT tulee siinä jo. On edessä, mun edessä 20 HP. 28 HP. Tai kaks mitä? Puskee sieltä se PCTiltä. Sain pois. Pitäisikö ottaa joku lippu kaveriksi? Mä en saattani... No niin, alle pusku vaan. Lähti, yks lähti fläkkää. Ja yks lähti fläkkää. Mä sain sen noutta. Hyvä. Sain midistä yhden pois. Mä... Te overi yrittää puskea täällä yksi. Siellä aalla on. Ja puskeekin. Mä... Upepa, ja saa mä... jampopassin. Joo, mä pakitan selle. Overissa. Pois. Tai peiltä yhä. Ampuu jostain A-suunnasta. Tulee tossa tiellä. Overissa. Harppa heitti granaatilla. En tiedä mistä. Se overissa. Shock trooper spotted. Se sinistä tulee yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. No niin tuli. Kolme. Joo, se palat. En saanut. Voi vittua. Antamus kaksi. Aamo kaks. Teiltä yks pois. Siellä on vielä kaks. Nyyppäkulma. Joo, nyyppäkulmassa. Ei jumala. Sen takana. Päähän kolme kertaa ja ikä Jupen puolesta. Tulee ihan vitun lovina seeltä takana. Joo, tuli selkä. Seeltä kaks pois. Vittu vieläkö täällä on? Voi vittu kolme. Jupe on siellä todennäköisesti vielä. Mä sain alas. Seellä on vielä yks. Siinä on vielä yksi asiakas. Kaks! Sain kolme. We have taken objective apples. Overi, A-overi. On se overi. Hei, se AC-fläkki menee A-overi. Sain, mä nostan. Hyvä. Joo. Tramset. Taas menee molemmat. We have lost objective. Kioski. Yks pois sieltä aalta. PC-tiellä spotattu. Overi. Lähti kirkolle päin. Kirkko. Tramsilla kaks. Tai mut toinen. Meni kauppaa. Edelleen on Tramsilla. Tää on kirkolta yhä. Kaupassa yks HP. Nyt joo, mä sain A-spawni. Viiveri mukaan. We are losing objective Charlie. They're attacking! You send them back where they come from! Siellä on vielä yks, siellä on kaks vielä. Siellä on yks tuolla, mutta mä ajelin sitä vähän tonne karkuun. We have lost objective Charlie. Vielä on sinne tykää. Mä sain sieltä pois. Mä en AP tieltä. Vielä on A-tykeli.
APT:lle tulee rassi, APT:lle tulee rassi. C-overi menee äijä. Joo. Ykkösen overi. Joo, silloin naatti varo. Ai vittu saivo. Oli selkähän, otin vähän naattia. Siinä APT:n kulmassa. Se on lopena täällä overissa. Tuli tähän tramsille, APT:n tramsille yksi. P-pala. Vittu mä ehkä vieläkin ammuista. Joo, niin palaan. Satani, kaksi tulee sinne. We have lost objective butter. Satani, nyt pois. Tulee. Kaks pois täältä overista. Trappi takan. Joo, sain. Sain. C palaa takana. Ei. Jokin ne sai mut. C-llä kolme lipulla, vittu. We have lost objective charge. Oi saatana, nyt tulee äitiä. Hei, miksi me purrataan neljällä? Halfway there. The enemy. Se overiin tuli vaan kolme. Se overi oli tuli kolme, mä ammuin sieltä yhden pois. Sinisille aivan. Sain. Siellä on jossain. Sain Juppele, oikealla, pääsinistä eessä, tulee sinne. Ei, se on 20 HP. Hei, se on ihan sellaista takana. Mitä vittua? Tappakaa nyt helvetti joku se. Mä ammun sen. Hyvä. Mä oon ihan vitun lovin. Kaks siinä teen päällä. Ainoa lippu, saari. We have taken objective Charlie. Kaks peil. Ei, come on nyt. Ei osu. Se kakkos overi. Yks pois. PC tiellä tulee. Onko alas joku? Kumpi suunta? Seille päin. Se on se sen takana. Joo, kolme tuli sieltä kakkos sinisestä. Joo niin tulee, nyt tulee hakemaan meikälle. Vittu, Fever selkä. Yks hela overi. You want me to patch you up? Tulee hakee täältä. Tulee overi lisää siltä. Sain yhden, siinä on yks vielä. Joo. Jupe sai mut. Hei. Me ei pidetä taas rataa, kun ne pääsi Aalle. Aalla on kaks. Yks pois. Joku nyt jää aina meidän kotilipulle, ei kaikki vittu voi lähteä. Vittu! Aalta yks pois. Vielä on kaupassa, vielä on kaupassa. Siellä takana. Se on lovi. Pois. Ja sinisillä kaks. Teen sinisillä kaksi. Ja takana. Noni, heti seelle. Mä purunaan aan. Menkää seelle. No niin. Ei me tarvita puskoa. Tulee B:lle päin. B sinisistä. Heti spawnii B:lle, jos kuolette. Kakkosover sanotte. Joo, ja seelle. Aala on. Takana, yksi tosi lovi. B:lle yksi pois. Täällä on vielä yksi. Vittu, ammuin siihen, mutta en saanut. Ottaisin sen taakse. Ei vittu. Sain pentin hyppää. Edelleen sillä C:n takana. No eikö me nyt pikkuhiljaa saa se siellä? Hyvä saattaa. Vittu kun ei näe yhtään kuolee, koska tää ihan lopulla menee. Tää on. Kutsutaan nyt se. PC tiellä. Mä oon ihan vitun luovina, mä en usko. Rassi sinne sun oikealla puolella heti siinä makoilla. Takana siellä. Joo, minä. Spotta, shock trooper. Pois. Nyt pussin. Pöydä. A-pala. Joo. Kirkalta yks pois. Joku mun mukaan Aalle. Mä oon tulossa tätä flagin kautta. Ei me tarvita Aalle. Siellä me tarvita se. Se on tässä hyvä piste. Missä? Flagista tulee kaks C:lle. Tuloo joo, täältä tulee. Spotta sinne. Trammeillä. Tramseillä. We are losing. Kaks pois tramseltä. Yksi vielä jäi sinne kauemmaksi. No, tässä on ihan lovi. Sain. Mä painan lipulle. Paina. Mistä kaupassa, tulee? Kaupassa kaksi. Ei kaupassa, hotellis kaksi.
hotellin takana on yksi sitten vielä. Se overissa yksi. Vittu ja spoonaa lisää vaan, voi perkelee. Siinä oli lovina se pylo. Viveri me midi. Joo, mä menen. Se palo. Joo, mä sain se spoon. Aasinisiltä yksi pois. Se on spotissa, Juppeli. We have lost objective Charlie. Tulee toinen tässä heti jo jokin tuossa ihan lähellä. Vittu, mistä se tuli? Sain. Meille riittäis kyllä kaksi. Mä tuun peille tukemaan niin, ne. Joo, mutta kun aallon porukkaa nyt. Okay. Midistä yksi pois. Jupe ampuu A:n overista, ampuu roketin. Sain yhden pois. Joo, en mä spoonas. Joo. Nyt pidetään kaksi. Joo, nyt pidetään vaan. A:lle puskee kolme. Mä tuun kaveriks, mä juoksen. Sain kaks pois. Se sinisillä yksi. Lovi mun ruumilla A:lla. Tykin takana. Saattani, sinä se sinisillä yksi. Lähti PC-tille. Täällä on parikin täällä C:llä. Siellä on parikin sieltä. Vaas niistä yksi. Mä oon viisi. Mä heitin sulle helat. Siellä on neljä. Tiina odottaa heti. Näetkö sä? Mä hävitään tää vielä, jos mä löytin. Aalle. Nyt Aalle vaan. Rota Aalle. Tramsellä yksi. Ei hää, apä. Hitmarkkia tuli siellä. Kaks on siinä, odottaa sinisiltä, jos meitä tulee heti kaks. Tramsseltä yks pois A:lta. Aan sinistä E:ssä edelle. Niin. Otetaan C. Aan sinisen E:t pois. Siinä on, siellä on noita yksi vas... Eiku, saattani vasemmalla. Aina A:lta yhden A:lun vielä. Hei, nyt puskua. Nyt pitää puskea. Ei. Vittu. Käy savuilla. Me oltais voitettu, että me oltais pidetty sillä, että oltais letty vaan. Kun meillä oli C ja B. Lähettiin neljällä A:lle ja kaikki kuoli. On vaan jotenkin tosi vaikeeta nyt taas tänään tää. Nyt pitää suetsit voittaa. Thank you.
Mä otan assaltin tähän näin. Tiiko tää on väärä map? Eikä mä en sun etsi pitänyt pelata. Mulla on tää Argone. Niin kyllä se sitä vaihtuu. Jaa, no sitten. Latas Argon ja suotsi alakovit. Ai ai, siinä sitten mitään. Sen spawnissa niin Viiveri C. Viiveri C on meidän välitalo. Noutta siihen B:n alakertaan rappusiin. Kato vaan sen rappusen, ettei niin tuu sieltä Karronen huoneesta. Saattani B:lle sinne tankkitalon eteen ja siihen tankkitalon päälle, niin kuin siinä on se pien katos. Mene siihen katsomaan alle tulijat kaikki. Ja Juppeli sinne saa kutalla. What's the news? Karre. Karre yks. Yks kertaa, mutta ihan kaukaa kynnestä. Yks pois täältä. Saan pois. Keduklitsissä yksi peellä. Rytsittiinkö heti tähän? Edelleen Juppeli. Hyvä. Vielä on yksi täällä ainakin. Kaksi ehkä. Toinen. Peen yläkerta. Peen yläkerta. Joo. Ihan. No joo. Ei oo lovi. 75 jäljellä. Yhden sain pois. Yksi jää vielä. Sain peen tyhjäksi. Kuuleeko Juppeli? Hei, takalta kertaa jo se. Saatte. Joo. Yks pois johonkin. B:lle tulee kaksi. Pois kitsenistä yks. Tankkitalo yläkerta, se portailla. Ulkoportailla, tulee varmaan kitsen. Joo, meni tankkitaloon. Ei sai mut B:ltä. Tulee välitalo ja tankkitalon välissä seitä kohden. Torilla. Hei, se palaa. Kaksi sain tosta riippatalo estä. Mä oon PLP, on tyhjä. Hyvä. Lapeen haltuja linjattu. Onks jokin talo, joku ja tankkitalo? Joku lähtee kattoo takutalolla. Viiveri Backstreetille. Juu. Välitalo. We have taken objective butter. Mä oon tankkitalolla. Tyyneltä tulee aamelit. Tää torilla. Sain sieltä saattani. Mä sain sieltä. Tää saa saattaa. Tää on sama. Tää välitalo alakerras toinen. On hyvä. Sain. Mä sain sitä vähän pehmitettyä sitä valmista. Mistä pääs aalle jo? B:llä on jossain. Gardenissa näkyy äsken. Gardenissa. Dyyneistä tuli äsken aalle. Oi hyvä. Ai. Kaks aalle. Joo, A kolmasessa. Mä sain B:ltä koks. Kolme B:ltä. B on tyhjä. Hyvä. Mutta mä oon ihan vitun lovi. Jos on medikki, niin tuo heittää vähän helata. Yks on vielä alla. Pysy viilospaa siellä. Pysy veden rokettia alle, saatana. Elä vielä kolmosen, kun mä oon täällä. Elä vielä. Mikä on roketti? Antakaa numero. Jäkkäsäkkien takaa. B:llä, B:llä on porukka. B:llä on porukka. Missä se on? A-spawni. Yks pois hiekkäsäkeltä. Hyvä. A-kolmosen takana aalla. Tuli yläkertaan. A-kolmosen takana. Joo, kolmosessa. Aha. Meidän roketin B yläkertahan. Jokitalolla. Kolmosen eessä. Jokse. Ykköse. Joo. Kakkoset. Mä saan jokitalolta sen kaverin pois. Tuli pihalle. Ei vittu toinen vielä C:llä. Siellä on C:llä johon jalalla. Ei ampu takaa jostain. Hemmetti. A1. A1. Vielä oli jossain. A1:stä pois, mutta jossain on vielä. Gardenin hedussa yksi. Tori. Otti hitti hedusta. Hei, Viiveri sua kohti tulee. Joo, sain pois. Joella yksi, jokin talon takana. Backstreetin. Tulee selle päin. P yläkerrassa. Sain rocketgunilla pois P yläkerrasta. Hyvä. Mist riapu joku tällainen? Taas tuli peille jostain kaksi. Gardenis vissi. Joo. Joo,
Se on Gardenissa edelleen meillä. Kakski siellä. Meni ainakin kaksi tupaa. Sain vähän hittiä sitten perään. Tunnoitte muhun. Joo. Hakkasin Gardenin granaati. Tässä on kaksi tässä jokitalolla. Banaanitalolla. Eiku banaanil. Yks on pois. Joo, ei vittu pärjässä. Noi saattani takana. Joo, mä oon jo lovina, mä kuolen varmaan. Joella on ihan lovi sitten se, että tulee nyt kitseni tulee kaksi. Tuli kitseni selkeä. Yksi pois. Ei vittu, edelleen on tankkitalossa ja kitsenissä. Sakutala on joissa. Riilillä on yksi. Meni Sakutala. Tulee varmaan selppä. Tulee selppä. Sakutalo yläkerta. Sen puolinen ikkuna. Ne on tietysti talon takana, ei. Joo. Want me to patch you up? Backstreetillä edelle. Joo. Joo. En tiedä mit. En tiedä mistä ampuu. Ja Sakutalo yläkerrassa. Joo, ja sitten ampuu jostakin. Tankitalo tulee ääni. Joki eikö vitu välitalolla kaksi. Koittakaa nyt saada joku liian. Jokitalolla. Tulee C2. Sen ykkösen, sen kakkosen. B-alakerta lovi. Ai vaan viiveristä länkki. Mm-hmm. Kattoo jo vittu dyyniä. Ei pääse alle dyynin puolelle. Täältä pääsee, tuu tänne. Backstreet. Menee riepu. Kitsenissä. Sain kitsenistä. Kakkosessa. Juppe. Joo. Riepusta joo. Tulee Gardeni. Kitsenis. Lovina. Päälle. Siellä yksi. Mäkin. Ei se oo sinä nyt ykkösen. Ei sai mut. Siellä on yksi. Ei vittu, miten se... Ryhtyrytty se... Sai alta yhden pois, mutta täällä on toinen kassa. Missä se? Mä sain alta. C2. Meni C1. Yks pois. Edelleen on täällä jossain. We have taken objective C:tä. B-alakerrat. Tulee kakkosen. Joo, selkään tuli. Siellä on vielä kaksi. Kolme on siellä edelleen. Nosti. Menee jokitalolle jo. Torikopilla. Ei, aalle meni jo yksi. Halfway there, the enemy has the upper hand. Yläkerta lovina, kun sai maalista. Aalta saa alakertahan. Take a medical pouch. Gardenis tuolla. A-spawni. Tori. Oliko monta? Pois torilta. Yks. Sain pois. We have taken objective butter. Täällä tulee selkään kaksi, mitä mä oon. Kolme tuli selkään tähän. Vankila, ampukaa tu sinko sinne. Se on kolme. Ei, se on PLG. Kaksi pois PLGstä. Karde yksi lovi. Lovi karde. Puske. Se on tyhjä nytte. Peellä tullaan jossakin. Hyvä juppeli. Rasse muhu. En mä pysty. Kaksi. Ne on kaikki teillä nyt. Joo, kolme. Hei. Nyt se... Ei vittu, kun nää huitoo puukolla yhdestä hengiltä. Gardeniin tulee. Joo, heittivät ampuvat vaan sinne. Gardenin huoneessa. Tai yhden pois. Jokitalolla kaksi. Ulkopuolella aitaa ja sisäpuolella aitaa. Backstreetillä yks pois. Hyvä Reaveri jää sinne linjaan vaan. Jokitalo rappuset. Ei jumala. Pelharmahankin yläkertahan tulo. Sain pois. Onkohan kitsenis toinen? Ei, se oli aina. Välitalo. Yläalaha. Tulee yks sinne jokitalolle päin. Kaks torilla. Backstreetiltä toinen pois.
On peillä yksi ja tää... Mä en Joelta, saa Joelta yksi pois. Alhaalla vielä yksi. Alhaalla satan. Nyt mä reikin sen pitää Kopille. Joki talolta yksi pois. Backstreetille... Kardiniin tulee. Kardiniin tulee kaksi. Sain toisen. Mä sain toisen. Hyvä Juppeli, loistava. Joku tankkitalo. Mä voin mennä tankkitaloon. Backstreetia tulee kaksi. Rasha. Riepputalon takana. Sakuutalo. Joki. Mä pidän joke, mä otan joke, jos tulee tätä. Backstreetti pois. Hyvä. No pois. Tulee lisää kartta, niin tulee tori, lisää. Torikoppi. Vittu, kummalla ei, tulee? Välitalo yläkerta. Tain pois. Hyvä. Backstreetti. Vielä niin kauan, kun sä oot kaks backstreetti nyt ainakin sen. Joo, sai, mut pääsee dyyneiltä nyt. Flänkistä, dyynissä yksi puskee alle. Mä ei, siellä on kaksi. Yksi menee PLG-talo. Ei, riepputalo. Ei oo roketteja enää. A2-kosessa. PL paljon. Juoksee kolmoseen. Mä pusken C. Ei oo ketään C:llä. We have lost objective. Kaks pois B:ltä. Alakerrasta. Mä oon lovina yläkerrassa. Nouse kunnon saa. Älä jahtaa vielä. Heitäks sä helo? Alla yksi. Sain toisen. Me on kakkosessa. Me saattaa nyt taas sinne tankkitaloon. Saitko tyhjäksi? Joki on tulee. Toinen hengis vielä. Kaks on vielä. Ja yksi juoksee. Yksi tulee. Kakkosessa vilahti. Kurnataanko ensin? Kitseni. Sinä ihan lovi sinä. Mä saisin, se tuli tän. Ei, mä menen aalle. Kato vaan. Sinä se kakkosen ikkunassa sitten kyttä. Joo. Sun takaa tulee yksi. Toinen pois se. Vielä on siellä. Se talon takaa. Ihan lovi. Ei helvetti, kun minä ammun päin perässä. Pois. Pidä vaan Juppeli niille kivaa se 9579 tiketit. Joo. Mä menen Joelle katsomaan. Ei, mä kuolin, mä soin sinne kaksi. Ei mitään. Linja. 9780, meille puskee Gardeni. Sain peiltä pois. Kaksi, tulee lisää. Sain, toinenkin kuoli, vielä puskee yksi. Mä sain sen. Hyvä, voitetkaa tää. En mä tiedä kuka sen sai, mutta... Ei väliä, 99 loppuun. No niin, hyvä. Nyt pelaa. Hyvä. Nyt mä oon ylpeä jo pikkuhiljaa tässä. Se on näköjään, mun pitää pelata itäpäin vittua, niin saatana silloin voitetaan näitä pelejä. Siinä oli tosi hyvin pidettiin sitä niitä lukossa siellä C:llä pitkän aikaa. Ne ei päässyt oikein tois sieltä millään. Tosi hyvää duunia siinä kohtaa. Vittu, mä rettäsin niitä sinne C:n talon redlulle. Mut tuo lukko tonne C:lle voisi toimia vielä paremmin, kun siihen saisi toinen kahtaus läpi B-spawnitalon takana sitä backstreetia ja toinen tulee riepu varmistamaan, että jos ne sattuukin pääsee läpi sieltä. Siinä Sakutalon yläkerrassa on hyvä olla. Mä olin siinä hetken aikaa siinä Sakutalon yläkerrassa, kun ne spawnasi sinne C:lle. Ei ollut hajuakaan, enkä mä ampunut heti niitä. Mä annoin, että pikkusen lähti etenemään, jos nyppäsin selkää tapoinne. Se jokipuoli toimi hyvin, kun se saattani oli siinä tankkitalossa, niin siinä oli tavallaan joo, siellä se on tärkeä koko ajan. Se on tosi tärkeä se tankkitalo, että siellä on ukko koko aika. Ihme, että ne ei ampunut kertaakaan, vaikka monta siltä lahtasi, niin kukaan ei ampunut singolla kanssa. Ei yhtä. Ampunut, joo. Se oli ihan ehejä se tankkitalo. Mä voin ainoastaan itse siitä muutaman kerran. Minä pelvo. Viiveri poltto. Viiveri A. Mm-hmm.
tuota, Juppeli Messien tota, kulmatalo vaikka. Eiku Messi ja kulmatalo. Sakutalosta saa C, sä oot rippalo. Joo, mut me varmistaa se B siihen kulmataloon. Kun me pääsee B:lle siihen ensin. Sä oot medikkinä päässyt ampuu hyvin sieltä Gardeniin ja kaikkia muualle. Ja oot spawnina siinä. Me puskataan... Kulmatalo. Eli B:n spawnitalo. Mä menen riepotella. Ei voi uskoa. Sieltä pelaa Juppeli yhtään peli, jos et sieltä tottele mitä ne sanoo. No miks mä menen sinne kulmaan, kun ei sieltä näe ees tonne C:lle eikä B:lle. Mikä vittu mä nyt mennään? Peel, mennään peel. No niin, hyvä. Kierrä saattani sieltä peen kujalta takaa. Ylös meni yksi. Tankkitalosta. Mhm. Mä oon viis täällä. Itseni menee, saa jukannut. Sain ylhäältä peet pois. Banaanista tuli yksi alle. We have taken objective apples. Sai toisen peeltä. Joni, hyvä. Aalla kaks. Aa palaa. Joo, tällään kaks. Sitten se. Tori. We have taken objective apples. Torilla joo. Tori pois, siellä tori yksi. Pois. Siellä yksi, siellä yksi. Nyt tää tulee, B takaa tulee yksi. B:llä. Varmaan kitsenis. Kakso tori kopilla tulee siellä. Nyt tuloa sitten peelle, kun maat. Kitseni. Mä saan sen tosta. Hyvä. Mä saan yhden sieltä. Gardeniskin. Mä saan toisen. Hyvä joo. Varo granaatti. Heitä hela. Kaks oli Gardenissa, on kaks Gardenissa, mä en saa kumpaa. Me joo, päästiin toisen saa pois. Vielä jäi. Kitseni siinä porrastamassa. Mä tuun aalle. Peduklitsissä kitseni. Kolmosen takana. Mä pysken. Sain. Härmässä. Täällä on kaksi lisää. Ykkösen, kakkosen välissä. Hyvä Juppeli. Kakkosen. Ykkönen, kakkosessa on vielä yksi. Joo. Juppe. We have lost objective apples. Joo. B on tyhjä. Jää saattani puruna. Aalle tulee banaani eessä. Sain rassi. Aalta iskuvat naattia hei tulemaan tänne. Hei, tyynelle juoksee kakseelle. Ja banaanitalo siinä kulmassa. Sisällä ulkona. Nautte, selkähän tulee nautte. Oi, joo niin tuli, en kerennyt kääntä, sori. Nää se palaa takaa. Mhm. Meidän viiveri ykkönen. Ei vittu en saanut, tulee olla tankkitaloja sitä, mikä tuo on sitä. Siitä talon välistä. Meille. Pihalle juokse. Tulee peellä yhä. Joo. Tuli peen tahan kattaa. Nyt on seellä monta. Sain mun nyt seellä. Aale, nyt on aalle. Joo, mä oon menossa se. A tulee. Yks pois. Mä sain seellä yhä. C2. Hyvä viiveri, loistava. Ei kun se oli Juppeli. Yks tuli alle, kaks. Ykkösen alakerrat se. Sain. Saaksä? Loistavaa. Kaks, kolme, nyt on kolme aalla. Ei se haittaa. Nyt mun tulee tähän sellanen, tää B menee. Ykkösestä pois. Toinen pois A ykkösestä. Kakkosen ja ykkösen välissä. Gardenin huone. Kuoli. Itsenis toinen, voi perse. Ei huomannut ollenkaan. Banaanin kulmalla menee joelle. Toinen tulee banaanin eestä. Niin, sain 20 HP itse. Kiertää C:lle joelta. Joo, mä oon menossa C:lle takaisin. Ei vittu, siellä on B:llä. No ottehan flank. Joo, mä oon menossa A:lle. Tulee vastaan ottees. Vankilaan tulee yksi, joo. Tankkitalossa jokin. Mä sain sen pois sieltä tankkitalosta. Hyvä. Mä menen vaan sinne tankkitaloon. Niin mä menenkin nyt, kun mä saatiin tää lippu. Nyt jahtaa mua tässä. Ei, se tulee. Ei vittu, en saanut. Perkele. Vankilassa yksi.
Hei hei hei, tankkitalon takana menee jokeen pitkin kaks. We are losing objective pois. Toinen kertoo varmaan jokiovista. Yks pois B. Takarassa. Kitseni. Takana kitsenis. Sain. Seille tuli yks. Tulee B. Seille kaks. Aale pusku. Me otetaan pahjataan. Täällä on... Yks pois. Aale, tää on kaks. Toinen pois. Täällä on kaks muuta vielä. Me se... Mä lähden. Ei, kuolin Deadbricks. Siellä on ainakin kaks. Ei mitään, nyt vaan linja. Jokitalo. Jokitalolle tulee yksi. Joo. Torikopilta yksi pois. Ampu mun tota riavunen alhaalta jostain. Tulee uudestaan Torikopille. Tuolla nuo näkyy. Ei. Torikopilla 4 HP medikki. Jokikopilta yksi pois. Ampu ihan vitu vihaseen sieltä. Jokitalolla on edelleen yksi. Hei! Yksi pois. Geiri kohti optikali, onko se sallittu ase? Joo. On. On. Joo, se on, se on siellä vieläkin, mä en saanut sitä pois. Sain se on 4-3 HP. Ei se on mikään maailma, niin se on vaan Backstreetillä yksi pois. Se alhaalla ei. Ei palaa varmaan, mä oon itsenissä. We have lost objective button. Juppelis on selkä. Ja A-pala. Se saa mut. Sain sen pois, jostain ampu vielä, en nähny yhtään mistä. Yläkertarassa. Nei, niin saa. Kovina, keskellä. Ei, nyt pulli, nyt äkkiä joku lippu. Mä al. Ei sai mut. Mäkin oon alla. Kurnataan ensin. Mhm. Sit jo haata. Täällä on joku. We have taken objective apples. Ei oo. Täällä on jossain. Ykkösessä. Lähän tankka. Sain. C on tyhjä, mitä ihmettä? Eikö P on tyhjä siis? P on tyhjä. Ei oo P tyhjä, ampuva torni, torilta ampuva vuonna kesken. Joelta yks pois. Pitu jokinen. Onko P tuossa? Joo, tuo tulee tuosta, mikä toi on? Tankkitalla takana yks. Gardenista tulee toinen, en saa. Jokinen 5 helaa P:llä, vittu ampukanssi. Siinä palaavan tankin luona yksi. Ei, kitseni. Joo, tuloo. Mä heitin naatilla. Joo, siellä 21 ylös. Juppe menee. Kaks! Mä sain sen Juppe. Siellä on vielä yksi. Kiertäkää... Flank. Kitseni. Sain Debrixen kitsenillä. Gardeni meni toinen. Torilla yksi. Tulee kitseni. Nosti toisen. Gardenissa on vielä yksi. Vittu en saanut. Ammu me päälle se. Tankkitalon tulee selviään, Kari. Se tulee. We are losing objective apples. We're under attack. Aapala. Tulee vittu. We have taken objective. Karre huoneessa. Jokitalon takana. B yläkerrassa. Karde hedutit. Sain pois. Vankilas. BLG talon kulmalla. Joo, sai. Gardeni tulee lisää. Sain pois. Ja keskellä B:llä 2 jampoja. Varmaan nyt B:llä painettava. Pistäkää B:llä painettava. Sain noutu sen. Joo, siinä on edelleen. Se on jampodi, siellä perus vasemmalla vasen. Ei vittu. Joo. Tain B:tä yhden pois. Ei vittu, joo, sieltä se oli. Se menee. Sakutalolta yksi pois. Objective hei, nyt se linja tähän näin. Joo. We have taken objective butter. Oi vittu. Meen alle. B-torri, torri tulee kitsen. Mä sain. Ei kerinyt kitsen. Päällä alta pois. Yhden talun toinen vielä. Sieltä yksi pois. C tulee. On B:llä lovina nakattiin. Ei vittu, yksi vielä alla. Sain mut.
Tulee B:n takaa kaksi. We have taken objective Charlie. Sain B:ltä yhden. Ei, he tulee C:lle jo. Vittu, kun se ei ammu toi ase perkele. 2 B:n alakerta. Mä saan olevina. Ei vittu, tää on tässä välissä perseen loppupanaukset perkele jokin sain. Sain saatana. Juppeli takana. Ei. Karveni. Saku talossa. Vielä yksi B:llä. Tulee C2. Sain pois C:ltä. Meillä on ainakin 3. Sain yhden B:ltä. Toinen kitseli. Se herätti toisen. Ei. Tankissa talo. Yksi. Hei, keskittyy ne flänkit pitäisi olla aalla meidän joku. Tankkitalo tyhjä. Anna satani spawni. Kitseni gardeni. Gardeni. Tori. Jaatta kitsenistä. Sain kitsenistä yhä. Tankkitalolla kitsenistä. Tulee fiiveriä vastaan yksi. Tuliko? Ei oo tullut. Kitseni juos. We have lost objective Charlie. Yläkerta vei. Tankkitalossa tulee kitseni. Hyvä saattaa. We have taken objective butter. Ei, come on. Aala yksi. Torilla. Joo, torilla. 2. Torilla 2. Yksi jossa tankkitalo. Ei vuoksi ja toinen tuli johonkin tänne ja mä kuolin tähän. Joo, riippuu. Yksi pois B:ltä. Gardenissa edelleen. Toinen. Vielä on yksi B:llä. Backstreetillä yksi mediikki. Ei, ei, nyt kontrolli tää homma. Vittu. Meillä on fulli. That's first aid for you. Tuu saatana. Mitä vittua me taas tehtiin tässä? Ei vittu voi ymmärtää.